No joo, kyllä mulla on liikunnanopettaja, vaikka musta ei itsestä tullut liikunnanopettaja, mutta liikunnanopettaja Martti Helenius tuolla Heinolassa. Hän oli niin kuin aivan loistava liikunnanopettaja siinä mielessä, että hän ei ollut hyvä liikunnanopettaja vaan niille, jotka oli kiinnostunut liikunnasta, vaan kaikille. Että hän näki, että tässä on nyt kansanterveydellistä merkitystä, että jokaisen kannattaa vaikka kävellä 20 minuuttia. Että hän ei ollut sellainen urheilunatsi, niin kuin ne saattavat olla, vaan hän oli sellainen hyvä pedagogi, kannustava, hauska, mukava kaikilla tavoin. Mä luulen, että häneltä ei ole tullut sellaisia, jotka inhoaa liikuntaa koko loppuelämänsä, koska niitäkin on. Vaikka hän opetti niin kuin liikuntaa, niin hän on tietyllä tavalla tehnyt myös henkistä puolta, koska kyllähän nyt kaikki liittyy kaikkeen. Mä oon muun muassa ylioppilasaineeni aikanaan kirjoittanut otsikolla Elämäni opettaja hänestä. Kehuin häntä siinäkin. Totta kai hän oli sitten niin kuin pettynyt siihen, että mä lähdin ihan tämmöisille humanistialoille enkä liikunnan opettajaksi, kun mä kerroin päässeeni valtiotieteelliseen, niin hän vähän niin kuin vastasi silleen pettyneen, että ai jaha, oli sitä mieltä, että musta olisi pitänyt olla liikunnan opettaja, mutta että ehkä minä saan nyt paikkani täytettyä näinkin. Ja olen kirjoittanut yhden kirjan urheilusta, Maaninkavaara, jossa nimesin päähenkilön työkaverin liikunnan opettajan hänen mukaansa.